Voidaan unohtaa nyt kaikki hengitys- ja lihasrentoutusharjoitukset. Saat vaan keskittyä kuuntelemaan. Ei tarvitse tehdä mitään, mutta ei haittaa, vaikka jotakin puuhastelisitkin. Maailmassa on paljon semmoisia asioita, joista ihmiset kantaa ahdistusta ja epätoivoa. Ja ehkä säkin oot just semmosessa tilanteessa nyt, että tuntuu, että siitä ei vaan oo niin kuin ulospääsyä. Voi olla semmoisia elämänvaiheita, joissa tuntuu, että ei vaan näe sitä tietä eteenpäin. Tuntuu synkältä. Onko sulla nyt semmoinen olo? Ehkä. Pystytkö nimeämään, että mistä kiikastaa? Mitä sä kannat mielessäsi ja ehkä kehossasi? Mahdollisesti jotakin tunnemuistoja. Ehkä on tullut vaikea elämänvaihe eteen, joku kriisi. Ehkä sä et osaa nimetä tarkkaa syytä. Ei se haittaa. Haluan sanoa sinulle, että kaikki asiat, mitä sä elämässä koet, niin on usein jostakin syystä. Ehkä niiden tarkoitus on pehmittää sinua. Opettaa jotakin sellaista, mitä et olisi oppinut ilman näitä koettelemuksia. Vaikka kärsimyksen syytä on usein vaikea, ellei jopa mahdotonta nähdä, niin tosi moni ihminen sanoo, että jälkeenpäin on nähnyt, että miksi mun pitää nyt käydä niin vaikeita asioita läpi. Vaikeudet kasvattavat meitä, opettavat kääntymään kohti jotakin suurempaa. Vaikka mieli ja kroppa olisikin just nyt täynnä jotakin moskaa, niin on ihan varma, että se oikeasti vielä helpottaa. On toivoa.
Synkimmätkin asiat elämässä tuppaavat järjestymään. Jos ei just nyt, niin jonkin ajan päästä. Tai vähän pidemmän ajan päästä. Mutta olen varma, että mitä tahansa käytkin läpi nyt, niin se vielä helpottaa. Vähän niin kuin virkistävä sade kastelee kuivan ja halkeilleen maaperän, niin uskon, että sunkin elämä voi saada uuden suunnan. Oletko joskus nähnyt, että asfaltin läpi kasvaa kukka? Jostakin se elämä aina löytää tiensä eteenpäin. Uskon, että mitä tahansa nyt käytkin läpi ja miltä tahansa just nyt tuntuukin, niin se vielä helpottaa. En tiedä miten itse kunkin elämässä eri asiat helpottaa. Eri ihmiset ja eri kohtaamiset, eri tilanteet, keskustelut, erilaiset auttamismuodot. Tapansa kullakin saada helpotusta. Semmosiapa mietteitä. Toivottavasti tästä oli sulle apua. Toivon sulle oikein mukavaa päivää tai iltaa tai yötä ja rauhallista oloa.